tervehdys. Hei, kiva kun olet taas asettautunut meikäläisen uuden videon ääreen. Ja kiitos kaikille seuraajille, tilaille ja kiitos näille jäsenalueille liittyneille. Nyt mulla on edessä niin iso aihe, että mä toivon, että mä saisin tästä jonkinlaista tolkkua teille aikaiseksi, ettei tää paisuisi ihan tolkuttoman pitkäksi. Mutta katsotaan, miten onnistuu jollakin lailla onnistumaan tämän videon ajatuksen kanssa. Ja tää on pikkusen vaarallinen mun mielestä tää koko videon aihe niin kuin mun kannalta ja sitten mun kanavan kannalta, koska mikä on yllättävää varmaan teille monelle, että 44% teistä, jotka katsotte mun kanavaa, on yli 65-vuotiaita. Toisin sanoen, lähes puolet mun yleisöstä kuuluu siihen sukupolveen, joka todennäköisesti saattaa kokea tämän videon vähän jonkin sortin ehkä henkilökohtaisen hyökkäyksen. Älkää ottako niin. Mutta jos mä jättäisin tämän videon kokonaan tekemättä, vain sen takia, että en halua suututtaa suurta osaa katsojani, mä tekisin täsmälleen samat virheet, kuin suomalaiset poliitikot ovat tehneet jo vuosikymmeniä. He ovat lykänneet vaikeita päätöksiä aina seuraavalle hallitukselle, seuraavalle sukupolvelle ja lopulta niiden maksettavaksi, jotka eivät olleet edes syntyneet silloin, kun lupaukset tehtiin. Mä nyt haluan sanoa heti alkuun ja suoraan ja yksiselitteisesti, tämä syy ei ole teidän, nykyisten eläkeläisten syy, tämä ei ole teidän syy. Te ette suunnitelle tätä järjestelmää, ettekä te kirjoittaneet lakeja. Te ette päättäneet, että eläkejärjestelmä rakennetaan siten, jossa jokainen seuraava sukupolvi maksaa enemmän saadakseen vähemmän. Teille luvattiin tietynlainen eläke ja te luotitte siihen aivan kuten kuka tahansa muukin ihminen olisi luottanut. Syy ei todellakaan ole eläkeläisissä. Syy on poliitikoissa, jotka ovat vuosikymmenten ajan ostaneet ääniä lupaamalla enemmän kuin järjestelmä pitkällä aikavälillä kestää. Minun mielestäni Suomen eläkejärjestelmä on yksi maamme suurimmista poliittisista tabuaiheista. Meillä on nimittäin vuosikymmeniä kerrottu, että elämme maailman parhaassa eläkejärjestelmässä. Sitä on kehuttu lähes pyhänä instituutiona. Mutta entä jos se ei olekaan maailman paras? Entä jos se on maailman paras juuri niille sukupolville, jotka ehtivät mukaan ensimmäisenä, ja nuorimmille sukupolville se näyttäytyy täysin erilaisena? Kun mä katson näitä lukuja, niin mä en näe oikeudenmukaista vakuutusjärjestelmää. Mä näen järjestelmän, jossa poliittinen rohkeus loppui vuosikymmeniä sitten. Mä näen järjestelmän, jossa kukaan ei uskalla sanoa ääneen sitä, minkä yhä useampi nuori ajattelee hiljaa. Ja kaikkein vaarallisinta on se, ettei tästä saa edes keskustella ilman, että sinut leimataan kylmäksi, itsekkääksi tai eläkeläisten vihaajaksi. Tämä ei ole hyökkäys eläkeläisiä vastaan. Tämä on hyökkäys poliittista pelkuruutta vastaan. Koska jos ongelmasta ei uskalla puhua nyt, matematiikka hoitaa keskustelun meidän puolestamme myöhemmin. Yle julkaisi muutama vuosi sitten Eläketurvakeskuksen ETK:n laskelmia, jotka avaavat tätä asiaa hyvin karulla tavalla. Mitä vanhempaan sukupolveen mennään, sitä enemmän järjestelmästä on saanut vastinetta maksetuille eläkemaksuille. Esimerkiksi vuonna 1940 syntynyt nainen saa laskelmien mukaan jopa 7 euroa eläkettä jokaista maksamansa euroa kohden. Saman ikäluokan miehet noin 4,4 euroa. Vuonna 1950 syntyneet saavat keskimäärin vielä noin 3 euroa per maksettu euro. Mutta vuonna 2010 syntyneille suhde jää alle 2 euroon. Jotkut laskelmat puhuvat jopa 1,7 eurosta. Naiset saavat keskimäärin enemmän vastinetta pidemmän eliniän takia, mikä nyt on ihan loogista. Mutta sukupolvien välinen ero on se, mikä pistää silmään. Vanhemmat sukupolvet maksoivat työuransa alussa matalampia eläkemaksuja, joskus vain muutamia prosentteja, kun taas nykyiset työikäiset pulittavat 24,4% palkastaan koko uran ajan. Tämä ei tarkoita, että vanhemmat sukupolvet olisivat tehneet jotain moraalisesti väärää, ei tietenkään. He pelasivat säännöillä, jotka yhteiskunta heille antoi. He maksoivat vähemmän, koska järjestelmä oli tuolloin nuorempi, väestöpyramidi leveämpi pohjaista ja talouskasvu vahvempaa. Mutta se kertoo, että järjestelmän ehdot ovat muuttuneet radikaalisti sukupolvien välillä, ilman että sitä on koskaan myönnetty rehellisesti ääneen.
Järjestelmä on selkeästi tulonsiirtoa, eli työssä käyvät maksavat tällä hetkellä eläkkeitä. Aluksi maksajia oli paljon suhteessa eläkeläisiin, joten maksut voitiin pitää matalina. Nyt se tilanne on kääntynyt. Eläkeläisiä on enemmän ja jo vuosia menot ovat ylittäneet maksutulot. Rahastoja on toki kasvatettu, mutta ne eivät kata tulevia vastuita. Tilastokeskuksen ja ETK:n lukujen mukaan karttuneet eläkevastuut ovat satoja miljardeja. Laskentatavasta riippuen 900 miljardia tai enemmän reaalisella diskontokorolla. Ja mä otan tähän pienen esimerkin, että te saatte käsitystä paljonko on 900 miljardia. Se on nimittäin 900 000 miljoonaa. Eli jos on voittaa lotossa 1 000 000, niin heitä pitäisi olla 900 000. Eli Helsingissä on asukkaita 650 000. Eli tuo on vieläkin enemmän. Rahastoituna on murto-osa tuosta määrästä. Ero on massiivinen ja se on sukupolven yli vyöryvää velkaa. Mun mielestä tämä on rakenteellinen iso ongelma. Uusien maksajien rahoilla ylläpidetään vanhoja lupauksia. Ja kun maksajia on vähemmän suhteessa lupauksiin, paine kasvaa. Poliitikot ovat lykänneet sopeutumista eteenpäin vuosikymmenestä toiseen. Jokainen hallitus on suojellut nykyisiä äänestäjiään, eli eläkeläisiä ja lähellä eläkeikää olevia, koska he äänestävät aktiivisesti. Nuoret eivät. Puolueet tekevät sitä, mikä takaa vaalivoiton lyhyellä tähtäimellä. Tästä ei puhuta oikeilla nimillä. Miksei? Koska se olisi poliittinen itsemurha. Eläkeläiset ovat suurin ja uskollisin äänestäjäryhmä. Kukaan ei halua ehdottaa indeksileikkauksia, etuuksien sopeuttamista tai rahastoinnin radikaalia lisäämistä, jos se ärsyttää tätä ryhmää. Sen sijaan nostetaan eläkeikää, kiristetään nuorten maksuja ja toivotaan, että talouskasvu ja syntyvyys pelastavat tilanteen. Mutta syntyvyys on matala ja talouskasvu ei ole riittävän vahvaa kompensoidakseen demografiaa. Sitten sanotaan, että Suomi tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa. Mutta kukaan ei kerro oikeasti ja rehellisesti syytä, miksi näin on. ETK itsekin myöntää haasteita pitkällä aikavälillä, vaikka korostaa, että nykyisillä maksuilla pärjätään hyvin pitkälle. Epävarmuuksia on hyvin paljon, sijoitustuotot, syntyvyys, maahanmuutto, tuottavuus, mutta jos laskelmat osoittavat paineita vuosisadan loppupuolella, se tarkoittaa, että joku sukupolvi maksaa laskun. Ja se sukupolvi olemme me ja lapsemme. Poliitikot toistelevat, että ratkaisu on saada ihmiset töihin. Mutta matalan tuottavuuden työt eivät ratkaise ongelmaa. Ne voivat jopa pahentaa sitä. Pienipalkkainen työntekijä saa tukia työssä ollessaan, asumistukea ja niin päin pois, mikä subventoi työnantajaa. Eläkemaksuja kertyy vähän, mutta eläkeoikeus sen sijaan karttuu. Ja myöhemmin valtio maksaa takueläkettä. Eli yhteiskunta maksaa tuplasti. Lisäksi korkeat marginaaliverot ja eläkemaksut luovat kannustinloukkoja. Jos lisätöillä tai yrittämisellä ei jää käteen tarpeeksi, koska järjestelmä leikkaa etuuksia, moni ajattelee, miksi edes vaivautua. Siinä käy niin, että parhaat osaajat äänestävät jaloillaan muuttaa ulkomaille tai minimoida lakisääteiset maksut YELillä. Ja tämä YEL eli yrittäjien eläke on sitten yhden sortin kusetus, josta on puhuttu monesti julkisuudessa ja täysin väärällä tavalla. Sekin olisi yksi videon aihe, mutta mä sivutan sen nyt tällä nopeasti. Mun mielestä jokaisen pitäisi, mun mielestä jokaisen pitäisi itse hoitaa omat eläkkeensä. Eli samalla summalla, ajatelkaapa näin, samalla summalla, joka otetaan jokaisen työntekijän palkasta, ja jos huomioidaan myös se maksu, minkä työnantaja maksaa sun eläkemaksua, saisitkin sen itse rahastoida tai joku toinen rahastoisi sun puolesta sen 30 vuoden ajan, niin eläkeiässä niin sä olisit miljonääri. Koska nykyinen eläkejärjestelmä on käytössä ja se on mitä on, niin uutta järjestelmää on mahdoton ottaa käyttöön. Täytyy siis muutokset tehdä jotenkin toisella tavalla. Mä en haluaisi leikata nykyisten eläkeläisten eläkkeitä taaksepäin, mutta jos ei kohta tehdä radikaaleja muutoksia Suomen valtion menoihin, niin kohta me ollaan Kreikan tiellä.
Kreikassa leikattiin eläkkeitä merkittävästi etenkin maan velkakriisin aikana vuosina 2010-2018, jolloin maa sai useita kansainvälisiä tukipaketteja. Vastineeksi Kreikan hallitus toteutti laajoja säästötoimia, joihin sisältyy useita eläkeuudistuksia ja leikkauksia. Tämä voi olla kohta Suomenkin tiellä ja Suomenkin kohdalla edessä. Mutta tulevaisuuden lupauksia pitää sopeuttaa rehellisesti. Mun mielestä keinoja voisi olla rahastoinnin radikaali lisääminen, siirretään enemmän rahastoihin, jotka kasvavat tuotoilla, ja tämä suojaa sitten tulevia sukupolvia. Eläkeiän sitominen elinikään vahvemmin ja automaattisesti, indeksien tarkistaminen siten, että ne ottavat paremmin huomioon talouden kestävyyden, ei vain inflaatiota, ja kannustinloukkujen purkaminen. Maahanmuuton tukeminen fiksuilla keinoilla, mutta ilman illuusiota, että maahanmuutto automaattisesti pelastaa kaiken. Mutta siinäkin mun mielestä tullaan ongelmaan, että jos Suomen talous ei vedä, niin ei tule uusia työpaikkoja. Ja tämä on välillä vähän ihan jännä olettamus päättäjillä, että työpaikkoja vaan syntyy itsestään. Että niitä maahanmuuttajia voidaan vaan ottaa tänne näin. Mistä ne työpaikat? Eihän ne työpaikat synny itsestään. Valtion ja kunnan työpaikat, ne eivät ole kovin tuottavia työpaikkoja. Läpinäkyvyys, julkaistaan selkeät sukupolvikohtaiset laskelmat ja keskustellaan niistä ilman leimaamista. Nuoret eivät halua riistää vanhemmiltaan eläkkeitä, he haluavat järjestelmän, joka on reilu myös heille. He haluavat uskoa, että kun he maksavat 24% uransa ajan, he eivät joudu elämään köyhyysriskissä eläkkeellä. He haluavat, että lapsilla on tulevaisuus ilman tätä painolastia. Tämä ei ole sukupolvisota, tämä on vaatimus rehellisyydestä poliitikoille. Lopettakaa lupaamasta ummet ja lammet. Lopettakaa siirtämästä laskua eteenpäin. Ja ongelma, se pitää ratkaista nyt. Jos tämä videon aihe sai sut suuttumaan, mä ymmärrän sen, mutta toivottavasti saa sut pohtimaan, että keskustelua tarvitaan ja asialle pitää tehdä jotain. Mitäs mieltä saat tästä Suomen eläkejärjestelmästä? Mikä olisi sun mielestä oikea ratkaisu tähän, että oltaisiin jollain lailla kestävällä pohjalla myös tulevaisuudessa, että tulevaisuudenkin eläkkeet saataisiin jollain lailla katettua ja maksettua? Laita kommenttikenttään sun ajatus tästä eläkeasiasta ja toivottavasti olet videon äärellä myös huomenna, kun lataan tänne huomisen videon. Siihen asti moi ja pysytään järissämme.